Morjesta. Tuli käymään Oulussa. Täällä ollaan yhdessä kämpällä nauttaa vähän olutta ja baari olisi tarkoitus varmaan lähteä tässä kautta uutta hevimestaa tsekkaamaan ja kahtoo mitä ilta tuo tullessa. Ja matka meni hyvin, lunta tuli kun hyvin. Joo. Kaverini Pietari siinä. Lunta tuli kuin Esterin perseestä. Ja sitten kävi tämmönen hauska sattumus, niin Oulun kokoisessa kaupungissa, kaikki varmaan jotka asuu Oulussa, niin nauraa ihan vituusti, niin Oulun kokoisessa kaupungissa voi myöskin eksyä. Eksymme Oulussa, pyörimme kuin puolukat siellä legendarissa paikassa ja löysimme viimein perille. Ja nyt nautimme uudesta vuodesta. Päättämme raketteja ja käymme katsomassa uuden hevimestan. Katsotaan mitä tuo, kuinka paha rapulla on huomenna ja näin poispäin. Mulla on vitu hyvä fiilis, pääsi Kevin Mattiosta pois ja ei kai siinä kummempaa. Palaillaan huomenna vitu huonossa oloissa. Viettäkää hauska uusi vuosi. Morjes.